Hyvää huomenta teille kaikille. Minä olen valmiusjohtaja Janne Koivukoski sisäministeriöstä. Ja tänä aamuna esitän tämän pelastustoimen johtamisen kehittäminen työryhmän asioita. Ja tässä minun luennossa käsitellään nyt myöskin hiukan tuota pelastustamme uudistamista, noin yleispiirteitä siitä, sitten tämän työryhmän kokoonpanoa, työryhmän tehtäviä ja toimintasuunnitelmaa ja sitten niitä keskeisiä ratkaistavia kysymyksiä, joita on esimerkiksi johtaminen pelastustoimessa, sitten noin johto kautta tilannekeskukset. Itse asiassa siinä on sellaisia asioita, että mennään varmaan terminologiaa hyvinkin syvälle niissä asioissa. Tämä pelastustoimen uudistaminen, itse asiassa sitä on suunniteltu aika pitkään. Ja meillä oli edellisen hallituksen aikana jo tämmöinen uudistamishanke ja pelastustoimen rakenteellinen kehittäminen, jossa itse asiassa haettiin lähinnä taloudellisia säästöjä. Ja me päätimme jo silloin sen edellisen hankkeen aikana, että pelastustoimissa pitää tehdä tämmöisiä isompiakin uudistuksia ja kehittää menetelmiä ja muita juttuja. Mutta sitten tässä samaan aikaan oli sitten sote-uudistus useammassakin eri vaiheessa käynnistymässä ja sitten lopulta se käynnistyi, niin se kytkettiin tämmöiseen maakuntauudistukseen ja me hyppäsimme siihen samaan kelkkaan, koska tässä on monta asiaa, jotka tulee sitten tämän luennon aikana myös esille, mitkä on niitä perussyitä, että miksi se on yksi tämmöinen driving force tässä meidän kehittämishankkeessa. Ja tämän uudistamisen tavoitteena on se, että kun me tiedetään, että rahaa ei ole tulossa lisää, eli tässä tiukkenevassa taloudellisessa tilanteessa meidän pitää pystyä turvallisuustaso säilyttämään. Ja sitten me sisäministeriössä sekä pelastustoimen kenttä hyvin suurelta osin on halunnut sen, että me olemme myös mukana jatkossakin ensihoidossa. Ja siinä on ollut erilaisia paineita siihen, että meidän organisaatio ei voisi jatkaa ensihoidossa. Ja sen takia tätä kytkentää tähän sote-uudistukseen on jouduttu tiukentamaan, jotta me täytettäisiin myöskin EU-erilaisten kilpailudirektiivin vaatimukset. Ja tämä meidän työryhmä... Sen tavoite on, ja kaikkien muidenkin työryhmien tavoitteena on omalta osaltaan yhdenmukaista ja tehostaa pelastustoimen palvelutuotantoa. Ja pelastustoimen uudistuksen tavoitteet näkyy tässä kalvolla. Me ollaan julkaistu pelastustoimen strategia. Ja meidän tavoitteena on nimenomaan toimeenpanna tämä pelastustoimen strategia 2025 näiden työryhmien työn kautta ja viedä ne tähän uudistukseen, jalkauttaa itse asiassa se strategia. Ja sitten sisäministeriöstä on julkaistu myös, tai valtioneuvosto on julkaissut sisäisen turvallisuuden selonteon, ja me huomioidaan tässä uudistuksessa myös tämän sisäisen turvallisuuden selonteon tavoitteet. Ja nyt kun me kytkettiin tämä tähän maakuntauudistukseen, eli näihin itsehallinnollisiin alueisiin, niin meidän tavoitteena on näiden itsehallinnollisten alueiden käynnistyksen tukeminen. Alkuperäisenä tavoitteena meillä oli, anteeksi, leikata noin kustannukset. Tuonne vuosittainen kustannustason nousu on ollut 1,8%. Ja jos me pystytään leikkaamaan se tuonne 0,9% näiden uudistuksen kautta,
Se tarkoittaa, että pientä nousua on, mutta että me pystymme kumminkin sitä tulevaisuudessa olevaa kustannuskehystä leikkaamaan puoleen, niin sillä me saavutetaan ne säästöt, mitä on asetettu koko julkisen hallinnon säästöjen osalta pelastustoimelle. Hallitusohjelmassa on annettu muutamia tavoitteita meille, ja ne näkyy tällä kalvolla, eli pelastustoiminnan ja varautumisen valtakunnallisen koordinoinnin vahvistaminen, johtamisen koordinoinnin selkeyttäminen laaja-alaisten uhkien torjunnassa, pelastustoimen kustannustehokkuuden, urapolkujen, koulutusjärjestelmän ja sopimuspalokuntajärjestelmän kehittäminen. Nämä Sipilän hallitus linjasi silloin, kun hallitus käynnistyi, ja itse asiassa näitä on sitten yritetty viedä erilaisiin ohjelmiin, selontekoihin ja muihin, ja sitten myöskin tähän uudistushankkeeseen. 5.4. hallitus teki linjauksen pelastustoimesta, ja olen halunnut tässä luennossa erikoisesti korostaa juuri tätä, että tämä on ainoa linjaus, mikä meillä tällä hetkellä poliittiselta taholta on. Eli pelastustoimen ja ensihoidon järjestäminen kuuluu 5 yliopistosairaalaa ylläpitävälle maakunnalle, sote-järjestämislaissa säädettävien maakuntien yhteistyöalueittain. Ja sitten, että maakunnat hoitavat pelastustoimeen kuuluvia tehtäviä ja rahoittavat järjestämistä. Jotkut on nähnyt, että nämä ovat vähän ristiriitaisia tavoitteita, kun toisessa sanotaan, että ne kuuluvat näille 5 yliopistosairaalaa ylläpitävälle maakunnalle, ja sitten tuolla toisessa kohdassa sanotaan, että maakunnat hoitavat pelastustoimeen kuuluvia tehtäviä ja rahoittavat järjestämistä. Me ei olla nähty sitä mitenkään ristiriitaisena, vaan tosiasiassa sehän pelastustoimen toiminta jakautuu alueellisesti niin, että sitä hoidetaan jokaisessa maakunnassa, mutta se järjestämisvelvoite nimenomaan sen ensihoidon järjestämisen takia niin, että täytettäisiin ne EU:n vaatimukset, niin se on annettu näissä nyt lausunnolla olevissa lakiesityksissä näille 5 yliopistosairaalaa ylläpitävälle maakunnalle. Tiedän, että tässä lausuntokierroksen aikana ja todennäköisesti lausunnoissakin esitetään tästä, varsinkin tästä aluejaosta, erilaisia näkemyksiä ja myöskin tästä järjestämistavasta. Eli meille on tulossa 18 itsehallinnollista maakuntaa, joilla jokaisella on jollakin tavalla säädetty sote-järjestämisvastuu ja rahoitusvastuu. Tällä hetkellä näyttää, että rahoitusvastuu kulkee aina maakuntien kautta, yksittäisen maakunnan eli 18 maakunnan kautta. Ja sitten nämä 5 yhteistyöaluetta rakennetaan näiden nykyisten erityisvastuualueiden pohjalta. Ja tämä karttakuvahan kuvaa sitä olemassa olevaa tilannetta, mutta nyt meillä on sellainen pieni epävarmuus kaikilla, jotka näitä asioita käsittelee, että onko tämä karttakuva, jos tämä toteutuu juuri tämmöisenä, niin kumminkaan se ihan lopullinen, vai onko siellä jossakin äärialueilla ja yksittäisten maakuntien osalta jotakin eroja tähän, mutta nyt tuossa sanotaan, että se tehdään näiden erityisvastuualueiden pohjalta, ja sen takia me olemme levittäneet tätä karttaa ja myöskin esittäneet siinä sisäministeriön antamassa lakiesityksessä pelastustoimen järjestämisestä niin pohjaksi tämän 5 aluejaon, mutta emme ole kertoneet, mikä
mikä se ihan yksityiskohtaisesti on, mutta se on täsmälleen sama, mikä tuolla sosiaali- ja terveystoimella tulee olemaan. Ja suurta väestöpohjaa ja volyymia sekä erikoistumista vaatuvien harvinaisempien ja kalliimpien palveluiden valtakunnallinen alueellinen kokoaminen on mahdollista. Ja se on meidänkin siinä lakiesityksessä mahdollista, että joitakin palveluita voidaan koota vaikka yhdelle maakunnalle hoidettavaksi. Ja sitä juuri parhaillaan mietitään, että mitä ne on. Ja siellä lakiesityksessä mainitaan muun muassa metsäpalovalvonnan järjestelyjen toteuttaminen ja sitten todennäköisesti tulee tämmöisen kansainvälisen avun järjestelyt ja muut, niin niitä ei varmaan tule jokaiselle maakunnalle, vaan niitä keskitetään ja sillä saattaa olla jotain erikoispalveluita, jotka keskitetään semmoisiin paikkoihin, missä ne luonnollisesti pyöritettäisiin. Esimerkiksi ydinvoimalaitos, onnettomuusvalmius tulee varmaan vain niihin paikkoihin, jossa niitä ydinvoimalaitoksia on. Ja sitten nuo perusoikeudet ja muut pitää pystyä turvaamaan sillä tavalla, kun perustuslaki edellyttää. Tuo oli sitä uudistuksesta yleensä, mutta sitten jos mennään tähän työryhmän kokoonpanoon, niin minä olen puheenjohtajana. Tämä pelastustoiminnan johtaminen kuuluu minun yksikölle, ne on ihan normaalitehtävissäkin. Ja sitten varapuheenjohtajana on hankkevetäjä eli Taito Vainio. Ja meidän sihteerinä on sitten Justi Rahikainen, johtava asiantuntija tästä hankkeesta. Ja jäseninä on sitten hyvin laajasti eri puolilta Suomea ja erilaisista tehtävistä. Eli Kirvesniemen Markku on tuolta Etelä-Suomen aluehallintovirastosta. Hänen varajäsenensä on Joni Henttu. Terho Pylkkänen on Keski-Pohjanmaan ja Pietarsaaren pelastuslaitokselta. Jyrki Lanstedt Keski-Uudenmaan pelastuslaitokselta. Juha Virto. Siellä on muuten, olen kopioinut se alkuperäisen kirjeen, siellä on täysin väärä paikka tuolle Juha Virrolle, että hän on Varsinais-Suomen pelastuslaitoksesta. Tuomo Halmeslahti Etelä-Savon pelastuslaitoksesta, Ari Vakkilainen Pirkanmaan pelastuslaitoksesta, Keijo Kangastie Etelä-Pohjanmaan pelastuslaitoksesta ja Honkasen Matti pelastusopistolta. Tässä on tämä työryhmä. Ja sen kokoamisessa on yritetty löytää ihmiset, jotka on jotenkin ollut johtamisen kanssa tekemisissä. Ja sitten tosiaan tämä alueellinen edustavuus on yritetty tässä saada säilytettyä. Mitkä on meidän tehtävät? Tämä ykköstehtävä, se on kaikkein kiireellisin. Ja nyt sitten täytyy muistuttaa, että kaikki nämä esitykset, mitä tässä esitän nyt työryhmän osalta sitten mahdollisesti jatkossa, niin ovat työryhmän esityksiä. Niitä ei ole missään hyväksytty eikä edes vielä esitetty eteenpäin, vaan ne on tämmöistä työryhmän sisäistä pohdintaa ja niistä sitten muotoillaan se meidän lopullinen esitys ja yritämme sitten saada niistä aikaiseksi sen esityksen, jota käytetään sitten näissä pelastustoimen kehittämisen vaatimissa lainsäädäntö- ja mahdollisesti tulevissa ohjeissa, määräyksissä, valtioneuvoston päätöksissä ja muissa, niin sen materiaalin aikaiseksi. Mutta nyt niitä ei ole mitenkään lukkoon lyöty, kaikki voi muuttua ja meitä on kehotettu kertomaan se, että työryhmät eivät päätä yhtikäs mistään mitään, vaan ne ehdotukset esitetään sitten ohjausryhmälle, joka sitten esittää niitä eteenpäin ja sitten lopulliset päätökset näkyy vasta niissä säädöksissä ja vastaavissa dokumenteissa, jotka myöhemmin tulee sitten aikaiseksi.
Ja toi lakisyötteet, niin niissä aikataulu on semmoinen, että ne pitäisi saada tuonne jouluun mennessä aikaiseksi. Lähinnä semmoiset valtuusasiat ja muut, jotka edellyttää, että meidän pitää säätää jotakin uutta ja ne menee pelastuslakiin, niin se asia pitäisi selvittää. Tietysti olisi hyvä, jos olisi myös perustelut ja muuta olemassa, mutta suurimmalla osalla tietenkään ei ole niitä perusteluita tai ei ole sellaista tietämystä, miten niitä pitää kirjoittaakaan, niin, mutta että kun saamme ne asiat, niin sitten meidän juristit kyllä kirjoittaa niitä perusteluita ja se aika ei lopu siihen jouluun, vaan kun saadaan ne syötteet, niin sen jälkeen se lain työstäminen alkaa ja sitten on mahdollista myöhemminkin syöttää sinne uusia asioita, mutta olisi hyvä saada sen niin kuin perusrunko aikaiseksi nyt jouluun asti. Ja tavoitteena on, että kaikki ei menisi lakiin, vaan lakiin mahdollisimman vähän, mutta ne asiat, jotka on pakko säätää lakitasolla, tietysti menee sinne lainsäädäntöön. Sitten yritetään selvitä muulla norminannolla tai ohjeistuksella, informaatio-ohjauksella ja muulla niistä asioista, jotka eivät tarvitse tämmöistä lainsäädäntöä. Mutta tässä johtamisessa on varmaan semmoisia valtuuskysymyksiä, jotka on ehdottomasti vietävä lainsäädäntöön. Ja ne nyt yritetään selvittää kaikki. Meillähän on olemassa oleva laki, josta me poimitaan kaikki, mitä siellä tarvitaan, tai on jo nyt. Mutta on tullut uusia tarpeita tässä työryhmätyöskentelyn aikanakin jo, joita selvitetään. Sitten tämä kakkoskohta, eli selvitetään ja tehdään tarvittaessa ehdotus siitä, tulisiko pelastustoiminnan johtamista tai sen tukea osittain keskittää valtakunnallisesti. Onko meillä jotain sellaisia tehtäviä, joissa tarvittaisiin valtakunnallista johtoa? Ainoa asia, mikä tässä nyt on tullut esiin, on nämä laaja-alaiset onnettomuudet ja niissä nykyisin havaitut puutteet. Ja ydinvoimalaitosonnettomuus on se yksi, joka on siellä selkeästi ollut esillä. Ja sitten selvitetään pelastustoiminnan johtamisjärjestelmien päivystysrinkien sekä johtajatilannekeskusten nykytilaa. Ja yhdenmukaistetaan noita suunnitteluperusteita valtakunnallisesti niin, että koko maassa toimittaisiin suurin piirtein samojen periaatteiden mukaisesti. Sitten selvitetään, voidaanko ensihoitokeskusten sekä pelastuslaitosten tilanne- ja johtokeskusten osalta tehdä yhteistyötä ja minkälaista se olisi. Sitä on jo selvitetty myöhemmin, kerron siitä hiukan lisää. Yhdenmukaistetaan pelastustoiminnan johtamisen suunnitelma, arkkitehtuuri ja suunnitteluprosessit. Selvitetään ja tehdään ehdotus pelastustoiminnan johtamismallista. Pelastustoimen aluerajat ylittävissä suuronnettomuuksissa ja häiriötilanteissa. Näitä tapahtumia on hyvin harvoin, mutta se on semmoinen, jossa meidän nykyinen järjestelmä ei oikein anna selkeää vastausta, että miten homma pitäisi hoitaa. Tässä on Rahikaisen Jussin tekemä kalvo, joka esitettiin Jyväskylässä. Mä avaan nyt tämän kokonaisuudessaan. Mutta tässä on tämä työryhmä ja vähän tuommoista prosessikaaviota, miten tämä etenee, tämä meidän työ. Eli selvitetään ensin nämä pelastustoiminnan johtamisjärjestelmien ja johtokeskusten nykytilaa. Ja sitten yhdenmukaistetaan systeemejä ja viedään sitä eteenpäin siten, että kytketään se sitten tuohon muuhun toimintaan, eli tähän ensihoitokeskusten valmisteluun ja siellä tehtävään työhön. Me tiedetään, että sote-puolella tehdään näiden samojen asioiden kanssa työtä ja me yritetään pitää sinne mahdollisimman paljon yhteyttä, että ei niin kuin
keksittäisiin pyörää monessa paikassa uudestaan, vaan että se niin kuin samojen periaatteiden mukaan edettäisiin. Ja sitten nämä suunnitelma-arkkitehtuurit ja muut uudistetaan. Ja nämä strategiset tavoitteet on sitten kirjattu tuohon alaosaan, jotka on tuota, niin, niitä, jotka on sieltä meidän strategiasta tullut ja tästä, nimenomaan tästä uudesta strategiasta. Ja osittain ne on niin kuin muhinut ja valmistelussa onkin ollut samaan aikaan kuin tämä uudistus, ja ne on hyvin, hyvin samansuuntaisia. Sitten tämä työhän etenee meillä koko ajan, ja meillä on 14 ryhmää yhteensä, niin näiden ryhmien välinen tiedonvaihto pitää taata, ja osittain se tapahtuu tuon hankkeen ja näiden työryhmien puheenjohtajien kautta. Me kokoonnutaan useamman kerran ja yritetään kertoa, missä vaiheessa milloinkin ollaan, minkälaisia asioita on ollut valmistelussa, mihin suuntaan mekin mitäkin asiaa ollaan viemässä, ja tuossa näkyy niitä eri työryhmiä, joiden kanssa tämä meidän työryhmä tekee työtä. Se, mitä me ollaan nyt saatu aikaiseksi, ja me ollaan tämmöinen, me ei varsinaisesti mitään alatyöryhmiä ei ollut tarkoitus perustaa, mutta meillä on muutaman ihmisen ryhmä koonnut näitä olemassa olevista dokumenteista, niin kuin tätä johtamisjärjestelmää kuvaavia asioita sekä kotimaisista lähteistä että ulkomaisista lähteistä. Ja me ollaan pohdittu tätä johtamisen kehikkoa ja mitä sille pitäisi tehdä. Ja siitä ollaan jo päästy niin kuin 0.2 luonnosversioon, jonka sisällysluettelo näkyy tuossa. Se on hyvin alustava. Siellä on jo aika paljon tekstiä, mutta se on lähinnä olemassa olevista dokumenteista kerätty. Ja ehkä tuo seuraava kuva vähän kertoo, että mistä on kysymys. Nämä operatiivisen johtamisen tasot, niin me ollaan tässä johtamisessa kyllä nojauduttu pelastustoimessa hyvin pitkään Alhon oppikirjojen mukaiseen johtamisjärjestelmään, ja se on kuvattu tuossa tuon kolmion oikealla puolella. Ja siinä on, jos lähdetään tuolta alhaalta, tekninen, taktinen, operaatio, strateginen. Ja sitten palokuntien operaatiosuunnittelu ja pelastustoiminnan johtaminen, niin kuin kokonaisuus on kasattu tähän. Ja nyt me työryhmässä ollaan päädytty siihen, että me hiukan tätä jaottelua haluttaisiin nykyaikaistaa. Ja ollaan käytetty tämmöistä brittiläistä johtamisen eri tasojen jaottelua, keksitty siihen kyllä, tai yritetty löytää niin kuin vastaavat suomalaiset sanat siihen ja määritellä sitä. Ja tällä hetkellä tämä ehdotus lähtee siitä, että me ollaan jaoteltu se tuossa vasemmalla puolella olevien systeemien mukaan, että sinne tulisi ylimmäksi tuommoinen normatiivinen johtamisen taso ja sen alle strateginen, sitten tulisi taktinen, toiminnallinen ja tekninen taso. Ja tämä työ jatkuu. Tästä olemme saaneet aika paljon palautteita, ja olen jo saanut kuulla, että jossakin tätä on esitetty jo valittuna mallina ja että tämän mukaan mennään, mutta niin kuin tuossa hetki sitten kerroin, niin tämä työryhmähän ei päätä mistään mitään, vaan tekee ehdotuksia, ja meille ei ole edes tämä ehdotus valmiina vielä, vaan me
me rakennamme sitä. Ja tässä seuraavassa kalvossa, joka aukeaa tässä pikkuhiljaa, niin tässä on nämä johtamisen tasot jaettu näille vähän meille tutumille käsitteille, eli ryhmä, joukkue, komppania, yhtymätasolle. Tämä johtamisen tasokeskustelu lähti itse asiassa siitä, kun on tutkittu näitä, että paljonko näitä tehtäviä on ja mistä johtuu, että me tietyissä asioissa pelastustoimi on niin kuin todella hyvin hoidettu. Johtaminen toimii hyvin tällä teknisellä tasolla ja vielä tuolla toiminnallisellakin tasolla sen takia, että näitähän tapahtumia vuodessa on tosi paljon. Jos meillä on noin 100 000 keikkaa vuodessa, niin niistä suurin osa menee tuonne teknisen tason johtamisen tasolle. Ja hyvin pieni osa nousee siitä ylöspäin toiminnallisellekin tasolle alle 10 000, eli se on 10%, reipas 10% tai alle 10% meidän kaikista tehtävistä. Ja sitten noita muita tehtäviä, esimerkiksi pelastusyhtymää, tuolla tässä taulukossa näkyy, että niitä on 16 tapahtumaa ja ne on Prontosta poimittu. Ja kun sieltä kaikki virheet karsitaan pois, niin todennäköisesti meidän tämän hetken arvion mukaan niitä olisi ehkä luokkaa 50 vuodessa. Ja kumminkin semmoisia tapahtuu ja siihenkin pitää valmistautua ja meidän koulutusjärjestelmän ja koko tämän johtamisinfrastruktuurin pitää tukea sitä. Tässä on nämä joukkueen tehtävät sitten erikseen lueteltu ja katsottu, että minkälaisia ne on. Suurin osa on liikenneonnettomuuksia, rakennuspaloja ja rakennuspalovaaraa ja automaattisia paloilmoittimien tarkastus- ja varmistustehtäviä. Eli noihin kategorioihin menee suurin osa näistä meidän joukkuetasoisista tehtävistä. Siellä hallitusohjelman tavoitteissa ja pelastustoimen strategiassakin oli sellainen tavoite, että selvittäisiin myös niistä todella harvinaisista isoista normaalioloissa tapahtuvista onnettomuuksista ja sitten poikkeusoloista. Ja tämä meidän nykyinen järjestelmä, sitä ei ole kunnolla päästy testaamaan ja niitä tapahtumia niin harvoin, että tämän, niin kuin koko infrastruktuuri ja koulutuksen pitäisi olla kumminkin ja siihen liittyvien harjoitusten pitäisi olla sellaisia, että me pystytään luomaan sellainen järjestelmä, joka selviää niistäkin. Tähän kokonaisuuteen johtamisen osalta liittyy myös se, että puhutaan näistä johto- ja tilannekeskuksista, tai me ollaan käytetty tämmöistä terminologiaa, ja sitten siihen on tullut viime aikoina uusia pelaajia ja uusia termejä. On tullut tilannekuvakeskusta, valmiuskeskusta ynnä muuta. Ja jotenkin tuntuu myös siltä, että pelastustoimen osuutta, kun meidän lainsäädäntöhän on semmoinen, että kun tapahtuu onnettomuus, niin suurimmassa osassa Suomessa tapahtuvia onnettomuuksia pelastustoimi on se yleisjohto vastuussa oleva viranomainen. Ja nyt meidät on haastettu siinä, että kun meillä on keikkoja niin vähän verrattuna esimerkiksi terveydenhoitoon, niin sosiaali- ja terveystoimen puolella on esitetty, että heidän pitäisi olla ja heidän tilannekeskuksen pitäisi olla se, joka johtaa. No, tosiasiahan on se, että heillä on niitä keikkoja huomattavasti enemmän kuin meillä, nyt varmaan 10 kertaa enemmän kuin meillä, mutta että suurin osa ei vaadi sen tyyppistä tilanne- ja johtokeskustoimintaa, mitä meidän toiminta vaatii. Että meillä kun mennään näihin isoihin tapahtumiin, ja ei tarvitse olla niin kovinkaan iso joukkuetasonkin tehtävä, niin meidän ne
tilanne- ja johtokeskuksen tukitoimenpiteet ja sieltä tapahtuva johtaminen, niin sitä tarvitaan paljon enemmän kuin niissä sosiaali- ja terveystoimen puolella. Nyt ainakaan tässä ryhmän keskustelussa ei ole asetettu kyseenalaiseksi sitä, että pitäisikö tätä yleisjohtovastuuta ja yleisjohtajaa, kenttäjohtajaa, vastaavia asioita, niin siirtää jollekin muulle viranomaiselle, vaan kyllä me halutaan pitää sitä omissa käsissä. Ja varsinkin tuossa sisäisen turvallisuuden selonteossa, niin siellähän esitettiin, että sisäministeriön hallinnonalan rooli ja tämmöisen siviilivalmiuden johtavana viranomaisena tulisi edelleen kehittää. Meillä oli vähän vahvempiakin kirjauksia siinä, mutta saimme sen verran kovaa palautetta muilta viranomaisilta, että sitä vähän lievennettiin, mutta kyllä meidän tavoite tulee varmasti olemaan tässä sisäisen turvallisuuden strategiassa, että sisäministeriö ja sitten vielä sisäministeriön sisällä pelastusosasto ja koko pelastustoimi olisi tämmöinen siviilivalmiuden osalta ainakin tiettyjen varautumisen valmiustehtävien osalta se johtava koordinoiva toimija. Mutta katsotaan, miten siinä käy. Siitä me emme vielä tiedä. Sitä ei sisäisen turvallisuuden strategia tai parhaillaan valmistella, että siinä joudumme samanlaiseen kamppailuun kuin tuossa pelastustoimen strategian laadinnassa, mutta saimme sinne sen siviilivalmius koordinointitehtävän jollakin niin kuin painoarvolla esille, ja todennäköisesti nyt pystymme sitä yhä paremmin ja syvemmällä rintaanilla omimaan sitä tehtävää. Tietysti meidän pitää myös vastata siihen haasteeseen, että pystymme hoitamaan niitä tehtäviä, mitä se vaatii. Ja meidän nykyinen organisaatio ei ministeriötasolla eikä pelastuslaitostasolla pysty vastaamaan kaikkiin niihin haasteisiin, mitä sen siinä sitten tullaan vaatimaan, jos se tehtävä hoidetaan hyvin. Mutta tässä on teksti tuosta esiselvityksestä sosiaali- ja terveystoimen ja pelastustoimen yhteisten johto- ja tilannekeskusten perustamisesta. Tämä laadittiin pari vuotta sitten ja työryhmätyöskentelyssä kyseltiin molemmilla hallinnonaloilla hyvin tarkasti, että minkälaisia tehtäviä nämä olisi, mitä siellä tilannekeskuksissa hoidetaan, voitaisiinko näitä hoitaa yhdessä, ja saimme vastauksia, joista suurin osa oli sitä mieltä, että voidaan hoitaa ja kannattaa hoitaa kansantaloudellisesti samassa pisteessä. Itse asiassa siellä päädyttiin siihen, että kannattaisi niin kuin pistää tuonne hätäkeskuslaitokseen nämä hommat, ja siellä olisi niin kuin valmis infrastruktuuri tukemassa, mutta sitten sillekin löytyi vastustajia, ja sen takia sitä ei niin kuin kirjattu sinne meidän työryhmäraporttiin. Ja sitten kävi vähän ikävästi sen työryhmäraportin osalta sillä tavalla, että kun saimme sen valmiiksi, niin sitä ei julkaistukaan. Eli tämä aineisto, mikä meillä nyt tällä ryhmällä on käytössä, niin se on olemassa, mutta sitä ei ole virallisesti julkaistu eikä sitä ole missään kovin isosti rummutettu. Siinä valmistelutyössä kyllä käytiin kiertämässä sitten Rajavartiolaitoksen tilannekeskuksissa, poliisin tilanne- ja johtokeskuksissa, ja päädyttiin myös semmoiseen ehdotukseen, että kansantaloudellisesti ja toiminnallisesti olisi kaikkein hienointa, jos nämä kaikki pystyttäisiin jotenkin yhdistämään joko ihan fyysisesti tai ainakin loogisesti ne toiminnot niin, että se tieto olisi kaikkien käytettävissä, mutta että siitä emme uskaltaneet esittää mitään kovin vahvoja mielipiteitä, koska työryhmän työ oli näiden kahden toimialan yhteisten tilanne- ja johtokeskusten luominen. Ja niin kuin tuossa hetki sitten kerroin, niin sosiaali- ja terveystoimessa tähän
osa-alueeseen satsataan nyt paljon suunnitteluun, valmistautumiseen. Ne on tehnyt hyvin pitkälle meneviä kartoituksia niistä omista tehtävistään ja missä nämä olisi. Ja nämä kytkeytyy hyvin vahvasti siihen ensihoidon ohjaamiseen ja tilannekuvan ylläpitämiseen. Ja kyllä mä luulen, että jos me päädytään siihen viiteen samaan alueeseen sosiaali- ja terveystoimen ja pelastustoimen kanssa, niin tuohon suuntaan on melkein pakko mennä, mutta se, että kuinka tiivistä se yhteistyö on, niin sen sitten tulevaisuus sanelee. Luulen, että tämä oli toiseksi viimeinen kalvo, eli itse asiassa eilen sain Rahikaisen Jussilta tämmöisen sosiaali- ja terveyssektorilta julkaistun kuvan, jossa näitä päivystyspisteitä on vähän enemmän. Eli tässä on nämä kaikki eri tasoiset päivystyspisteet, mitä sosiaali- ja terveysministeriön hallinnon alalla on nyt. Me emme tarkasti tiedä, kuinka moni noista sitten jatkaa elämänsä tämän sote-uudistuksen jälkeen, mutta tämä on yksi niistä aineistoista, joita me käytetään tuossa työryhmässä valmistelussa. Ja tuolla on tämä tahallisesti aiheutettuna voi olla samaan aikaan kaksi tai useampia suurempia onnettomuuksia lainausmerkeissä hoidettavana. Ja mietimme, että onko niitä pohdittu. Itse asiassa tuota kokonaisuutta on pohdittu ja lähtökohta on se, että jos on tahallisesti aiheutettuja onnettomuuksia, niin tämä meidän lainsäädännön ja muun mukaan sehän menee sitten poliisin puolelle, mutta että käytännössä eihän siinä, kun se onnettomuus tapahtuu, niin ensivaiheessa tiedetä, kenen aiheuttama se on, vaan että onko se tahallisesti aiheutettu, niin se livahtaa ensin siihen meidän koriin ja hoidetaan, ja sitten kun on selvinnyt, että tämä tilannekuva on muodostunut, niin mahdollisesti jossain vaiheessa tehdään sitten näitä yleisjohtajan vaihtoja tyyppiä Myyrmanni, jossa pelastustoimi aloitti ja sitten se siirtyy poliisille jossain vaiheessa. Ja meillä on itse asiassa aika hyviä kokemuksia tästä niin kuin vastuunvaihdosta, mutta se, että semmoisia, että jos tapahtuu useampia, niin tietysti siinä kysymys on siitä, että onko ne alueellisesti lähellä vai kaukana toisistaan, niin se vaikuttaa tähän johtamisjärjestelmään. Mutta tämä meidän johtamisjärjestelmän pitäisi pystyä niin kuin klaaraamaan kaikki tilanteet ja ei pitäisi olla väliä, kuinka monta niitä tapahtuu, mutta se, että jos ei puhuta tahallisesti aiheutetusta, niin myrskyt on sellainen tilanne, jossa ollaan jouduttu harjoittelemaan sitä, että johtamistoimintaa joudutaan keskittämään, hälytystoimintaa siirtämään hätäkeskuksista johonkin muualle ja niin edelleen. Niin tämmöisiä harjoituksia on ollut, ja siellähän me ollaan havaittu ne puutteet, joita nykysysteemissä on, mutta se, että niistä jotenkin on selvitty, mutta vaarana on se, että joskus ei selvitä, ja sen takia meidän pitäisi sitä järjestelmää rakentaa semmoiseksi, että se klaaraa myös kaikki mahdolliset. Ja Markkasen Kimmolla on tuolla noista määritelmistä, suorituskykyvaatimuksista ja muista, niin mä tarkoituksella en laittanut tähän noita määritelmiä, koska tiedän, että siitä me saadaan semmoinen keskustelu aikaiseksi, joka ei lopu ollenkaan, mutta se, että se on yksi asia, jota tämä ryhmä kumminkin joutuu pohtimaan, ja se varmaan, jos myöhemmin pidetään luentoja, niin sitten mennään myös niihin määritelmiin, että mitä siellä pitäisi muuttaa, mitkä on uusia määritelmiä, joita tulee. Ja Kimmo on ihan oikeassa, että toi lähestymistapa suorituskykyvaatimuksen kautta niin on se mitä nykyään pohditaan, ja on niin kuin johtamisen yksi tämmöinen lähtökohta. Mutta Mä lopetan tämän oman yksin puhelun ja siirrytään tuohon keskustelupuolelle. Kiitos teille.
Tuolla aikaisemmin kysyttiin, että hybridiuhkiin varautuminen, tuleeko koordinoitua? Tuliko siihen jo vastausta? En vastannut. Huomasin sen kysymyksen kyllä, mutta että mietin sitä, että hybridiuhkat on niin kuin pelastustoimen kannalta vähän semmoinen ongelmallinen. Ne ei niin kuin suoraan tipu, niin kuin äsken sanoin, siihen meidän koriin, vaan ne tipahtaa ehkä sinne poliisin koriin tai sitten jonkun muun viranomaisen enemmän. Tietysti jos se hybridiuhka on semmoinen, että siinä vaaditaan pelastustoimen keinoja, niin tämä nykyinen järjestelmä ei oikein hyvin tue, koska siinä hybridiuhkassa se tilannekuvan muodostaminen ja sen niin kuin liikuttaminen paikasta toiseen, että kaikilla on sama tilannekuva, niin se on aika hankalaa, mutta että kyllä me yritämme tietysti, se tulee näkymään tässä sisäisen turvallisuuden strategiassa yhtenä tärkeänä elementtinä tämä hybridiuhkat ja en osaa antaa vastauksia siihen nyt, mutta että tulemme kyllä sen ottamaan huomioon. Sitten tuolla on Markkasen Kimmolta, että oman toiminnan turvaaminen oleellista, niin nimenomaan silloin, kun ollaan niissä tapahtumissa, joissa niin kun siitä tapahtumasta aiheutuu suoraa uhkaa niille meidän pelastajille, niin se oman toiminnan turvaaminen on todella oleellista. Ja siihen meidän pitää saada ehkä vähän enemmän koulutusta. Tuolla kansainvälisillä areenoilla, kun liikutaan ja lähetetään kavereita avustamaan kansainvälisissä operaatioissa, niin se meidän linja on noin 10 vuotta ollut se, että me ei lähetetä meidän joukkoja, pelastustoimen joukkoja semmoiseen paikkaan, jossa tämmöinen ulkopuolinen sotilaallinen aseellinen uhka on olemassa, koska meidän joukkoja ei ole koulutettu toimimaan, eikä meillä ole semmoista suojaorganisaatiota lähettää siinä mukana, niin me ei lähetetä, mutta että täällä kotimaisessa toiminnassa se on tietysti se itse tapahtumakin saattaa olla semmoinen, että se kemikaalionnettomuus tai vastaava, niin että se aiheuttaa niin kuin omalle porukalle isoja vaaroja ja kyllä nyt näissä terroritapahtumissa ja terroriuhkatilanteissa, mitä on ollut maailmalla, niin eniten kuolleita on näissä first respondereissa, eli niissä ihmisissä, jotka menee sinne paikalle hoitamaan sitä tilannetta. Sitten tuolla on tietoliikenteestä, että sen turvaaminen on tärkeä. Kimmo heittelee hyviä kommentteja. Johtamisen yksi tärkeä elementti, ja mitä me tässä ollaan pohdittu, on se, että tämmöinen etäjohtaminen tulee entistä tärkeämmäksi. Tilannekuva muodostetaan, jos tietysti siellä paikan päällä, mutta myös jossain muualla, ja se yleisjohtaja useimmiten ei ole edes lähelläkään sitä paikkaa, niin siinä tarvitaan hyvät tietoliikenneyhteydet, ja meillä on Virve käytössä, nyt parhaillaan mietitään ja pohditaan, luodaan perusteita sille, että miten tämmöinen laajakaista yhteys saataisiin toimimaan niin, että meidän kenttäjohtajärjestelmissä olisi mahdollisimman nopeat yhteydet missä tahansa kannonnokassa, kun hommaa hoidetaan. Ja se vaatii oikeasti paljon rahaa ja hyvää ennakkovalmistelua, suunnittelua ja rakentamista. Ja sitä tehdään niin, että 2020-luvulla meillä olisi myös tämmöinen viranomaisille turvattu järjestelmä. Nythän me joudutaan turvautumaan kaupallisiin järjestelmiin. Hannulta on toi, jatkossa on varmaan tarpeen turvallisuuden johtamiskyky. Se on totta. Ja siinä on juuri ne rajapinnat näiden muiden toimijoiden kanssa. Nimenomaan
normaaliolojen tilanteessa meidän tärkeä kumppani, joka ihan päivittäisonnettomuuksissakin on mukana, niin on, sen turvallisuuden osaltahan on poliisi. Ja sitten kun mennään vähän siihen vakavampiin tilanteisiin, niin se yhteistoiminta ja siihen liittyvät toimintamallit pitää olla molempien puolien tiedossa, että miten toimitaan, että ei aiheuteta toiselle vaaraa. Ei meidän toiminnalla sille poliisille eikä poliisi omalla toiminnallaan meille ja että se yhteistoiminta on saumatonta. Se on erittäin tärkeää. Tuossa oli toi Mikkeli-tapaus on tuolla kommenteissa ja sen varmaan kaikki muistaa. Ja asiat on muuttunut siitä. Siellähän suurin ongelma oli kuitenkin se, että ei ollut tämmöistä valtakunnallista radiojärjestelmää, joka meillä nyt on, mutta sehän ei kaikkia auta. Mutta että, kyllä voisin kuvitella hyvin monta muutakin tilannetta. Viimeisin esimerkiksi se Malakan lento, mikä, jos siinä olisi oikea kaappaustilanne ollut, niin ja olisi jouduttu jotain varmistamaan, ja jos jotain yllättävää olisi tapahtunut siinä koneessa, niin miten mä olisi pärjätty siinä? Siinä oli poliisi, puolustusvoimayhteistyö nyt, ja varmaan itse olen parhaillaan Tampereella, niin varmaan tämä Pirkanmaan pelastuslaitoskin oli aika kovasti mukana siinä koneen laskeutuessa kentällä. Tuossa toi Kimmon viimeisin kommentti, että uusia järjestelmiä kehitettäessä pitää muistaa, että vanhojenkin tulee toimia. Tässä reipas vuosi sitten me tehtiin tämmöinen virve-kehittämisstrategia, jossa muistaakseni siitä nimestä häivytettiin se vuosiluku pois sen takia, että se on rajoittanut liikaa, mutta että siinä kehittämisstrategiassa sanotaan, että virve-puheverkon niin kuin tämä toiminta pyritään turvaamaan pitkälle 2020-luvun loppuun asti. Käytännössä siinä ryhmissä puhuttiin, että nyt kun me ollaan uusittu meidän tukiasemat ja kalustoa muutenkin uusittu, niin silloin 15 vuotta elinaikaa jäljellä, käytännössä se on vuoteen 2030, ja sehän investointi on jo tehty suurimmalta osin. Siellä on joitakin tukiasemia uusimatta, mutta suurin osa investoinneista keskuksiin, ohjelmistoihin, tukiasemiin on jo tehty, niin ne viimeiset vuodet on halvimpia käyttövuosia, ja silloin se järjestelmähän yleensä on parhaimmillaan sen loppua kohti mennessä. Sieltä on kaikki viat karsittu pois ja se toimii. Ja se on vähän kammoksua. Olen katsonut niitä kommentteja, mitä on lehdistössä esimerkiksi kesän aikana, että virveverkko ajetaan alas 2020-luvun alussa. Itse en kyllä näe mitään mahdollisuuksia sille, vaan kyllä se varajärjestelmänä, koko Suomen kattavana järjestelmänä tulee toimimaan sinne 2030-luvulle asti. Ja jos saksalaisia kuuntelee, jotka on rakentanut verkkonsa vasta nyt, niin uskon, että he jatkaa pitkästi 2030-luvullakin. Tuolla toi varautumisen johtaminen kysymyksenä, niin se on yksi asia, joka me joudutaan ottamaan ihan erityistarkasteluun. Ja siinä on tietysti näiden työryhmien välinen yhteistyö. Siellä on oma ryhmä, joka miettii sitä varautumista ja sen niin kuin järjestelyä, mutta se varautumisen johtaminen tietysti. Varautumisessa on se, että siinä on nämä etukäteisjärjestelyt, jotka nimenomaan sitä varautumista, mutta se, että niin kuin tämän johtamisen kannalta minusta siinä on oleellista se, että siinä varaudutaan poikkeusoloihin, joissa sitten ehkä niin kuin toimintaa ohjaava lainsäädäntö hiukan muuttuu, toimivaltuudet muuttuu,
ja me mennään varmaan aika paljon robustimpaan järjestelmään, jolla ylläpidetään sitä tilannekuvaa, niin siihen pitää varautua. Ja siinä joudutaan myös miettimään sitä, että missä säädetään ja millä tavalla, että minkälaisia ne meidän johtamis- ja tilannekuvapaikat pitää olla. Nyt tässä kun puhutaan normaalioloista, niin me ollaan puhuttu tämmöistä mobiilista ympäristöstä. Ja siihen ollaan menossa, että se johtamispaikka ei ole mikään kiinteä, vaan se voi olla missä vain. Ja se pystytään järjestämään mihin vain. Mutta kun puhutaan poikkeusoloista, niin siinä, vaikka nyt tuntuu hiukan oudolta, niin joudutaan kumminkin varautumaan siihen, että se uhka sitä ympäristöstä saattaa olla sellainen, että joudutaan olemaan todella hyvin suojatuissa tiloissa ja sitten semmoisen todella niin kuin hyvin varmistetuilla tietoliikenneyhteyksillä. Molemmat on tässä matkan varrella ja vuosien varrella kadonnut. Ne johtokeskustilat, niitä on luovutettu muihin käyttöihin tai purettu kokonaan pois. Sitten tämmöiset langalliset, todella vahvat, varmat tietoliikenneyhteydet, niitäkin parhaillaan puretaan ja niitä menee tosi harvoihin paikkoihin ja en oikein tiedä, minkälaisia säädöksiä me tarvitaan, mutta tämä työryhmä myös joutuu pohtimaan niitä. No toi Kuhasen Hannun kommentti, varautumisen johtaminen on muutakin kuin teknistä, niin se on totta. En tuossa kaikkiin yksityiskohtiin mennyt, mutta että varautuminen on kaiken kaikkiaan on hyvin laaja käsite ja sisältää monen näköistä asiaa, joka jossakin paikassa ja jossakin organisaatiossa on hoidettu hyvin, mutta ei ihan kaikkialla. Ja siinä on isoja puutteita, mutta tämä työryhmähän pohtii pelkästään pelastustoimen johtamista, mutta se, että me ei ihan varmasti tiedetä, mikä se pelastustoimen rooli tulee olemaan tuossa yleisessä varautumisen johtamisessa, mutta se, että sekin selkenee varmaan tämän työryhmän työn aikana. Kaikkien ei ole vastauksia, eikä varmaan kaikkien pystytä saamaankaan vastauksia, mutta se, että moni asia on varmaan puolen vuoden päästä selkeämpää kuin nyt, kun tiedetään, että minkälaisia ratkaisuja on tehty esimerkiksi aluejaon ja tiettyjen organisaatioiden yhteistoiminnan osalta, että miten ne käytännössä järjestetään. Ilari kysyy, miten tämä huomioidaan alan koulutuksessa. Tässähän on pelastusopisto mukana tässä ja näitä ehdotuksiahan tehdään nyt tämän työryhmän toimesta ja sitten kun ne osa niistä varmaan hyväksytään sitten ohjausryhmän toimesta ja viedään lainsäädäntöön. Ja sitten se seuraava vaihe on, että muutetaan opetussuunnitelmia ja viedään ne sinne koulutukseen. Ja kyllä ilman muuta ne näkyy meidän alan koulutuksessa, jos johtaminen muuttuu. Tässähän on ollut sellainen tilanne, että meiltä ei oikein kunnon sellaista johtamisohjetta ole. Itse olen yli 30 vuotta ollut näissä hommissa, niin sen 80-luvun alun jälkeen, jolloin meillä oli joka asiasta ohje, niin sitten kun niitä ruvettiin pistämään roskikseen, silloin oli se ensimmäinen norminperkkaus, niin silloin itse asiassa kiellettiin sellaisten ohjeiden antaminen ja lähdettiin siitä, että suurin osa asioista hoituu ilman sellaisia yksityiskohtaisia ohjeita, niin sen jälkeen meillä ei ole ollut muuta kuin näissä oppikirjan muodossa näitä johtamisen teorioita käsitelty ja niistä sitten on pelastusopistossa ammennettu se oppi, mitä annetaan. Ja niin kuin osa teistä tietää, niin joskus se on ollut vähän ristiriitastakin siellä jopa oppilaitoksen sisällä, että toinen opettaja on opettanut toista ja toinen toista. Niin, mutta että tässä nyt pyritään, että meillä olisi yksi ja sama malli, jota opetetaan. Näin me esitämme ja toivotaan, että se menee myös läpi. Jos kysymys, uskon, että kysymyksiä on varmaan runsaasti, mutta jos ne tällä
erään loppuun, niin minä kiitän erittäin innokkaasta osanotosta. Noiden alkuhankaluuksien jälkeen tänne tuli ihan hyvin osallistujia, ja sitten jos ette sitä alkuosaa kuullut, niin sitä pääsee seuraamaan sitten tuolta YouTuben puolelta, eli nekin, jotka missasivat sen alun, niin voivat käydä kuuntelemassa sen. Mutta kiitän teitä tästä kuuntelusta.